Mä näin. Just näin vittu. Jaro on kännissä. Mennään YouTubeen vaan. Pahat vittua. Kyllä vaan heti. Paljon kelloa? Mä vaan aurinko. Siksi aurinko. Se on 12 päivällä. Häh? 3:12. Mikä tää vittu? Ei se oo aurinko. Perspektiivistä näkyy tuossa pieni. Ne on tollanen, hei. Vähän energiaa. Mennään teille saunomaan. Pelaa movie. No! Ei lapset, nyt ei tapella. Ei tapella vielä. Vähän jos transferataan säväkkäreitä toisilleen. Hei! Mulla on yksi tunti. Kerro ihmeessä. Anna vittua. Vittu. Ja mitä tekemistä movie pelaa? Mä en näe yhtään kelloa. Vasta vittu.